Tervetuloa mukaan ekolintubongaukseen. Ja ensimmäisenä saapuu tänne ekopisteelle Kyläpöllönen, vanha ja viisas eläjä, jonka lajittelutaidoista voisi moni ottaa oppia. Entäs tuolla? Sehän on meilläkin jo yleistyvä viherpeippo. Noin. Se on tunnollinen ahertaja, joka vie aina hyötyjätteensä niille varattuun astiaan. Mutta mikä sieltä saapuu? Ja pitihän se arvata. Ekolintumaailman pahan ilman lintu, eli käki. Mukana kassikaupalla sekalaista roinaa. No kukku! Ja sinnehän se jättää ne muiden hoidettavaksi, niin kuin käellä on tapana. Väriin säiliöihin ja osa maahan. Oltiin luonnossa tai ekopisteellä. Käki muni aina toisten pesiin. Älä ole käki. Ole ihmisiksi. Älä käytä ekopisteitä väärin, vaan säästä luontoa ja yhteisiä varoja. Klikkaa nokukkuu.fi. Oulun jätehuolto.